yksi YouTube-tilaaja, niin on 70 täynnä. Kippii! Kippiin, kippiin. No. Mitä voisin jonkun spesiaalijutun tehdä? Taikka sitten armonta. Joo, me kumpi. En tiedä vielä. Pitää miettiä. No katsotaan sitten. Kun on yksi tilaaja vielä YouTubeen. Olen ylpeä teistä, että olette jaksanut katsoa videoita. Ja mä teen niitä videoita itseni takia. Minä tykkään tehdä videoita teille. Ja sitten kun mä hommaan sen kameran plus tietokoneen, niin tullut vähän parempia videoita kuvalaadulta. Nyt tää on niin alkuaikainen kännykkä, että olleen voi. Mutta palataan huomenna asti. Moikka!